Oi vittu, 420. VCI 420. Ei, what up, 420. Ei oikeesti, Niko vaan heitti läppää. Mutta kaikki on pyytänyt, että me tultais tänne Lahteen. Täällä me ollaan, Lahden ABC. Me tultiin näkemään faneja. Eli siis tää on Trip to Lahti tää video. No ei, läppä. Siis tänä... Näitä äijien kanssa. Mitä siellä on sisällä? Sano moi. What's up? Melkein kuoltiin. Halusit sanoa moi, mut kuole vaan. Okei, eli nyt mennään shoppailemaan tuohon. I'm in insane, I can't spend time in the daytime, never show f- Today in the life of Paul Young. Let's play. Let's play. Mamma nois. Ai niin, K18, alkaa pelatko. Fuck. Ajattelin kassua. Sua. Ja nää ois sulle. Itti rakas. Okis, jos sä katot tätä, niin mä ajattelin, että ostaa nää oikeesti sulle. Oi niin, huomenna äitienpäivä, eiku yli huomenna. Niin joo. Hyvää äitienpäivää sulle, jos sä oot MILF ja sä katot meidän videoita. I don't know, it's something about that MILF has done. Mitäs teit, Niko? Antsa. Tästä 400 grammaa mansikoita. Paljon maksaa? En mä tiedä, joku 2 euroa. Aika halpa. Hyvä halpa. Suositteletko Lahteen? Hyvä halpa. Suosittelen Lahteen. Cucumber. Cucumber like in Jamaica we say cucumba. Mut toi on kesäkurtsa. Kesä. Cucumba. Toi on summer cucumba. Missä kanssa näette videon? Cucumba. Or as they call it in Jamaica, cucumba. Cucumba. Kassu kysyi, miksi, miten mä osaan, niin mä kiertelin tuolla Pietarin sirkuksessa 20 vuotta tuolla. Kukumpaa. Tänä olisi testissä pulla ottimet. Ai, kato jäi. Persikka, kinkku, pähkinä. Damn, I'm a net and look like little. Fuck one time and I fuck her sister. Okei, okay, eli minä ja Niko saatiin tänään tieto. Nyt me mennään Italiaan! Mitä vittu sä naurat? Niin, oi vittu hammasarja! Mikä vittu toi on? Mikä toi on? Muistaa korva. Mut me mennään Nikon kanssa Italiaan kesäkuussa. Italiaan. Onks hyvin? Syötä mulle yks. Onks huhut totta, että me mennään Lahden parkille? On. Klippejä, nähdään se on. Okei, nyt ollaan täällä, missä ollaan kuvattu Suomen eka Game of Scoot. Shoutout. Mä en muista mikä se äijän nimi on, mä voin näyttää tässä. Me kuvataan vähän nyt tämmöstä erilaista, mitä ei oo Suomi-tubessa nähty. Elikkä tota, Game of Scoot. Äijä sanottaa Suomen eka Game of Scoot 2016. Näitä ei oo Suomi-tubessa nähty ennen. Ei oo Suomi-tubessa nähty. Erilaista. Nyt ollaan täällä legendaarisessa Lahden Skateparkissa. Yksi juttu mitä sanoa. Tää on storytime fit kassupaleen. Me oltiin viime viikonloppuun Superparkin pihassa. Me oltiin Sane-autolla. Mä jätin mun kiakon siihen auton päälle. Ja me lähdettiin ajaa Malmille. Mä mietin koko matka, missä vittu mun kiakko on. Mä olin jättänyt se siihen auton päälle. Ja se oli tietenkin lentänyt jonnekin autotielle. Ja nytte, Niko toi äsken tää mun Red Devilin, minkä mä just ostin. Ja mä olin jättänyt sen mua sen auton päälle. Olis käynyt sama juttu. Voitais mä lähdetty ajaa ja vittu Red Devilit ois lentänyt. You how you are, you just have to say that you're fine. Jättänyt kanssa paljon tarina setä. Nyt on tullut jotain tollasii Divostokkille. No mä näytän teille tää park. Yritetään ottaa kaikki out klippejä. Mut tähän on laitettu tämmönen hullu Megaramp Nitro Sirkus Step Up. Vittu, tää on muuten paska tässä kunnon rako. Ei tota voi ajaa. Sanne näyttää täällä. Tehdään spot check. Mikä vittu? Ei kyllä kaikkea. Okei, okay, Hempa, vedät klipit tähän nyt. Tähän näin. Joo. Siinä on naula. Kuka on tehnyt reilin ja laittaa se skedestopperi? Topperi reili. Samalla kun Hemmi hakee vauhtia. Mä haluan sanoa vitun iso kiitos kaikille. Meillä on melkein 10K tilaajia. Meillä on tullut 3000, yli 3000 tilaajaa kuukaudessa. Ja nyt tulee Hemmi. Helmeri Alvio Pirinen IGS. Ei tukku. Niin, siit meidän tilais. Niin. Mä laitan tuohon ylös tuon kort kyselyn. Mä haluan tietää, kuinka moni teistä ei skuuttaa. Kuinka moni katsoo meidän videoita, jotka ei skuuttaa. Laittakaa tuohon ylös kyselyyn.
Ja kiitti, että katsotte meidän videot ja jakakaa näitä, tehkää mitä vaan. Yritetään saada 10K täyteen, ellei se on jo täynnä, kun tää video on tullut. Me rakastetaan teitä. Kuuntele. Ja Hemmi veti tän. Siis joo, tässä on naula. Reikii. Paskaa reikii. Okei, nyt on aika ottaa teille klippejä. Ja Mandemande tulee sitten, kun on se aika. Rauhoittukaa, se jatkuu kyllä. Kiitos. Iso! Onks tää Suomen eka kampsa skuut? Ruisleipä. Or like they say in Jamaica, ruisleipä. Nikolle money shot, onneksi olkoon ykkösellä. Joo, kiitos. Niin toi on vlogimatsku. Pakko kuva. Wow. Tiedättekö, että mulla on fiilis? Mä oon kun talon katolla, tää on sen verran korkealla tässä. I believe I can fly. Oi! Ouch! Joo! Mies antoi kaiken. Lasketa. Helmeri Spirinen. Tekee vaan. Oho. Milloin te olette nähnyt Helmeri Spirinen kolmannen MVP? Ei oo tullut. Finish. Nää Hemmin ländit on nyt legendaarissa. How to double bars with Helmeri Spirinen. Kohta erittäin laskee ketsäkkölinkki tossa. Nyt ei se ollu niin kaukana. Kuvalle! Joo. Kyllä sä oot alueen ansainnut, jos ton ländät seuraa. Se on Paulille olut, jos se ländää. Multakin, eli 2 ja Sanel, eli 3. Nyt on 3 pisseä, jos ländää. Baari kierros, kuulkaa. Tää on vittu kännit. Nyt kannattaa ländää. Sama klippi, ole! Ole! Kättä yhteen! Kätä te ootte tullu kattoo tänne! Fuck yeah! Ei, pisseet ansaittu. Näytä. Tää gapi on niin vitu iso, mä käsitän. Ja tää on sketseen kaari ikinä. Se menee ylöspäin. Tuu täs hei. Oi! Onks me tiellä? Mä haluun tappaa. Mee tohon alas vaikka. Mä ei oikein hänki. Kivi tuli tiellä. No toi oli tän videon bängeri, ainakin Lahde. Vuosi on kusella.
Anteeksi. Ei voi harjoitella uutta. Se on taas Legen lohikas, kun jotka vetää. Monsterikehä ei kylmäks jätä ketään, koska Jonnet vetää vaan. Jos kenet monsteri ei tarvii häpeä, vai jotkut se jonkin sun näkee. Koska Jonnet on pimeetä väkeä, ne laskee kesällä hiakka mäkee. Talvel monsteri, keväl monsteri, kesällä monsteri, syksyl monsteri, koko ajan monsteri, aina monsteri, koska halutaan olla kovempi vaikka. No niin, siinä oli Lahti! Gang gang! Lahti! Miks me pysähdyttiin? Mitä kuuluu? Marja-Leena. Kuka ei piilaa vaan? Siinä oli nopeet klipit Lahdesta. Nyt mennään Mikkeli hakee Ogis, nähdään siellä. Moi, nyt me ollaan Mikkelissä. Minä ja Niko täällä. Ja Hemmi. Oliks teidän hyvä matka? Oi saatana. Nyt ollaan Mikkelis! Me, Ogis venaa meitä, me käydään nopee mäkis tässä näin. Ogis, me ollaan vlogis. Ogis, me ollaan vlogis. Me ollaan räppäreit, gang gang. Nähdään tossa. Mä saan kuulemma vaihtaa vielä. Tos sanottiin, että mä voin vaihtaa vielä nää miniporkkanoihin. Tai voiko ne tosta erikseen näitä leluja? Joo, ne on vähän kerran. Mä voisin ottaa ton leijona. Tulee meidän kisamasko. Onko sulla jäljit siis tosteen muuta? Mulla on. Lähteekö vaan siitä toista kautta? Oletteko te nää ranskista? Okay. Oi! Ehkä joku kaveri voisi. Kiitos! Näytä leijona. 2 euroa leijona. Jos olisit ostanut saman tien Happy Meal, niin se olisi ollut 2 euroa enemmän. Siis sen safkaa. Eihän mun siis... Ei, se näkyy siinä videolla. Ah, okei. Okay. Näillä sit kuva mun. Mä lupaan Hemmi on läpi äijä yli. Viikko. Challenge. Käytetään myös Nikolle. Yeah. I pull up. Gang, you started baby. Sä tiedät missä on. Tuu Mikkeli, holla to hold it. Skinny nigga ballin. Ei sitä hammashalua. Nyt ollaan Mikkelissä. Just käytiin ostoksilla tossa paikallisessa kauppakeskuksessa. Löyty tällaiset. Baby. Hinta ei voi tähän ilmoittaa nyt. Mut flexaat sä näit sit? Joo, tänään. Ei vaan huomaa. Tänään illalle. Okei, tänään Street View Pauli Jäntin kanssa. Subatkaa, tykätkää ja kommattaa. Seuratkaa mua IGS Pauli Oliveralvi ja Pauli Jäntti. Pauli.Jäntti ehkä. Jäntti. Kaikkea niinku Street Review tällaista muotia. Joo, Street VR Pauli Jäntti. Nähä! Me ollaan Vuokatis. Mitä äijä? Moro. Legenda, sankari, sua on odotettu. Jengi on halunnut suicide shotteja ollaan pyydetty. Katsotaan, tänään tulis. Ei, what's up? Oh, tää on Mandemonne. What's up? Onks ei tää? Joo, ei joo. Tää on vaan Vuokatti-vlogi. Me ollaan nyt koko gängin kanssa tässä. Vuokattiin siis just tultiin. Ja nyt me mennään kämpiin, me käydään eka ostaa safkaa. Ja tiiä, me voidaan ottaa teille room touri, minkä te varmaan näitte viime vuoden videossa, Vuokatti-videossa. Mut siinä on vitu vähän näyttökertoa, mä en tiedä, onks kaikki edes nähnyt sitä. Kattokaa, mitä me löydettiin. Full vippe. Se hajoli. Mitä teet? Sano, sieltä tulee. No ne. Pau pau pau. Tää on meidän jälleen kokoontuminen. Tuolla on Humu, Antsa ja Timo. Ja tossa on muut. Ja me ollaan täällä, we made it. Vihdoin Vuokatissa. Nyt tulee tourus-checki. Ei kun tourus-checki, kun room-touri. Samalla kun Niko jää auto alle. Vittu ajanin noin. Toi on Feimi Humu. Tää on auto-checki. Mikä on pakollinen? Ei, tervetuloa Männe Mandeen. Läppä, tää ei oo Männe Mandeen. Papa jätti mut hängää, mut Niko heitä tohon. Ai. Lähtä uima! Mis meidän valomies? Valo! Light boy! Mä en nähä mitään. No pistäkää valoa. Mitä tulla lähemmä. Vittu, mulla jäätyy jalat. Mulla jäätyy jalat ihan vitun pahasti. Antakaa nyt vittu joku ottaa se. Tuo on vittu kivistä.
Mä oon ihan jäässä! Ei tullutkaan room touria, mutta nyt me ollaan täällä Vuokatin hallissa. Nyt on lauantai aamu. Mä voin tosi huonosti, mutta antaa Sane ja Hemmi ja näitten muitten tehdä. Jää, ottaa vähän maahan kipeä. Antaa näitten tehdä teille gameplani. Mennään ottaa ne klipit teille. Mut eka nyt tulee gameplani. Ja mä menen nukkuun sillä aikaa. Hyvää yötä. No Helmerin vuoro. Tuohan voi vettä tulikin. Lähe vittu. Lähe vittu. Ei, kattokaa ketä pääs mestoille. Joensuun bussi. Älä kovaampi. No niin, ihanaa nähdä teidät noin runsas lukuisena. Moi Maase! Moi! Ja tosiaan tervetuloa tänne Super Park. Vuokattiin tässähän meidän päivän teema. Super Park XFS. Ja Vuokatissa ollaan. Täällä on pesäpaloja. Sotkamo Jymy. Sotkamo Jymy. Ja mikä se on? Iivo. Viikäs hiihtäjä. Iivo Niskanen. Joo, se on Vuokatista. Tää aloitetaan taas pohjapiirustuksella. Kuka kävi siellä? Sehän on muuttunut. Ei oo enää hyppyrimäkeä. Pikkuhyppyri on. Mutta parkkihan on muuttunut. Siitä on tullut tämmönen L-kirjain. Tällänen, niinku näin. Oho, tussi kuivu. Näin, tällänen. Tällainen L. Täällä on hieno juontoboksi. Minä ja Helmeri kiivetään tänne norsunluutorniin ja huudellaan teille neuvoja sieltä. Sitten ei juoda tätä tapahtumaa. Parkkihan menee tähän. Tässä on päätykaari. Tänne on tullut uusi ditsi. Tässä on semmonen pieni pyris kautta letke kautta hänkkäsysteemi. Tässä on pieni kurvi. Tossa on semmonen pieni toinen kaari. Sitten mennään tänne puolelle. Tässä on se keskihärpäke. Tässä on vaikka minkälaista hyrrää ja pyrrää. Siinä voi vetää volttia ja holttia. Tässä tosiaan päätykaari ja sitten tuolla toinen päätykaari. Ja tää, niin tästä periaatteessa tulee semmonen jako. Jakaa tämän parkin kahteen osaan. Oikea puoli ja tommonen vasen puoli. Niin aloitetaan meidän Finnscooterin demo. Noin, niin aloitetaan se tällä pienemmällä puolella. Tästä tänne laitetaan miestä esittelyä. Tässä on meidän rata, mihin me vedetään tohon noin ja tohon temppuja. Meillä on humu taas fiittarissa. Kyllä, humulle neuvona, kun tuu tänne tuota demoon, niin se eka temppu, älä kaadu. Meillä on tullut paljon kritiikkiä siitä, että porukka ei tee noita temppuja, mitä niille sanotaan. Tänään keskittykää siellä katsojat siellä ruudun takaa, että ne temput tulee. Tää Ogis tulee pyrikseen ja heittää triplehiilin siitä, niin. Yes. Sitten tulee Antsa, se vetää tuplafingerin tosta noin. Kassu ei ole vieläkään tehnyt sitä Nose Manual Femmoja, että tuliskohan se tänään. Joo, tulee. Niko lupas, se vetää tähän sellainen ihan pieni hänkkä. Ja vippi fronttififtarit siihen, niin. Mennään tämmönen isommalle puolelle. Meillä on muuten parkkiajaja, ei tuu voltteja. Eli humu. Humu vetää fleirin tohon kaareen ja kattokaa, että se tulee vaan. Niko vetää icepikki vipillä tän koko letke alas siitä. Kenelle ei ole vielä temppu? Paulilla ei ole. Niko on kaksi. Se on Niko. Timollakaan ei ole temppu. Sanokaa Timolle joku temppu. Timpale fiftari hiilihänkkä. Okei, okay, fiftari hiilihänkkä. Onko tässä hänkkä? Mä haluanko nähdä Ovikselt mieluummin tuplahiili kuin triplahiili. No okei, otetaan yksi pois. Tuplahiili tosta. Pauli vetää Priin näistä rappusista. Menee Priin rappusista. Me halutaan nähdä se. Tosiaan näillä eväillä lähdetään tapahtumaan tuossa 14.00 alkaa Finnscooterin demo ja siitä sitten best trikkiä. Jes, ei muuta kuin hyvä meininki pojat vaan ja annetaan kaikki mitä nää. Moose, oliks vaan sitä nöjöpyä? On. Mitä? Ihan pieni hetki. Ihan tässä. Eikä tässä. Vitsi tää linssi on paska. Moose, anna vaan lehti. Siinä tuli yks semmonen. Valkoisessa hupparissa erittäin freesinä Kassu Pale. Kassu Haja Phoenixille. Sieltä lähti. Oho, tää esittelytemppu on kaikkein huumottavin. Yks temppu ja se pitää läntää. Seuraavana Oulun oma poika, Timo Autio. Timohan laittoi tossa lämmittelyssä oman skuutin rikki. Ja ottaa Helmeri skuutin lainaan. Ai. Pistetään lainaskuutin viikki. Santeri Suoperä. Ja Santeri tähän distriktille. Oulusta tämäkin kaveri. Legenda jo syntyessä Antti Karppinen. Kyllä. Mikkelin legenda. OG Ogis. Sieltä lähti. Oho.
pakko mainita, että Ottohan veti ensimmäisen pähkäriskuusilla Suomessa. Kyllä, 2010. Ritin kasvo Suomessa, Pauli Jäntti. Kyllä, kyllä. Kaikki on kaikki. Niko Kylmälä. Erittäin tekninen teppu. Ja sieltä on hiilisontti. Huvulla pikkasen paineita. Viimeksi meni Oulussa demossa ja mennyt eka temppu päälle. Katsotaan, miten nyt menee. Kyllä. Ei se mene millään, ei se mene. Ei se mitään, meillä on tässä puoli tuntia aikaa, kyllä se jotain läntää vielä. Glide through the sky like I'm weightless. Hold my head fucking high with status. Mr. Audacious with so many faces is dangerous. Steady waiting for my place of patience. Save the tasteless fragrance for later. Chew my paper like it's filled up with flavor. Scar Lord, this Lord is my savior. What more could I ask for in danger, huh? Burning loud, on my own crowd. I don't really give a fuck about the shit you're talking about. It's my sound, got the words up in my mouth. It's all I think about, shit, I better write this down. I leak skis like a burst pipe. I don't carry baggage if it's not mine. She says I'm a freak, yeah, well I think she's right. Yeah, I'll make her feel good on the first night. Siinä on varmaan tämän mestrenkin nuorin osallistuja. Kyllä. Ja poikien mukaan. Drop top. Okay, not cooking a hot dog. Logis! Stop Logis! Tat tat. Give me the heart rate, kid, true fuckboy. I'm no rock star, I'm a frat star. I'm no rock star, I'm a frat star. On some white shit, bunny with some white slips. Got some Sperry's, those my white chicks. Pair of white twins, pair of white whips. Those my white Benz, cash play, take your bitch. Doobie, break her heart, German car, no NASCAR. I'm no rock star, I'm a frat star. I'm no rock star, I'm a frat star. Se pystys. Lopettaa no niin. Ole! Ei! Ensi ranissa. Hängää mut. Et. Oot sä pöllinyt mun lätsää? Shoutout sulle! Sippin' on lean ass high tech. Got what? Ei kuu, haluatko tulla heitettävää? Tähtää. Sinne meni banneri. Tää on semmonen bumerangi. Tuleeko takas? Mitä? Hoes givin' white neck. Smokin' on jewel, that's trendset. Vineyard vines get the hoes wet. Cash play, pull up to the scene. Got the new pack and that drip lean. Cash play. Kattokaa mitä tää sai äsken. Lätsä, odit, vitusti tarroi ja hyvä mieli.
Kanavan nimi on Pelijakku X. Tilatkaa se ja se kätkää videoista. Menkää tilaa. Yes. Niko kiusasi. Jää auttaa. Kunnolla. Mä olen sen rautakiveen. Auta sitä. Hakkaa se. Niko on oikeesti hukkuu. Lähetäänkö syömään pois? Lähetään syömään! Terve! Joo! Haluatteko se nimmareita? Yeah, I got what you need. Cash for your flight side. Onks näitä oikeesti paljon? Oh, moi Jave Vase! Moi moi! Kassu kertele! Kassu! Loppuanalyysi! Analysoija! Kyllä! Tää oli kuulkaas nyt viimeinen superparkki tällä tourilla. Ja tuttuun tapaan laitetaan tästä niinku pros ja cons. Plussat tälle puolelle, tänne cons, eli miinukset. Lämpäräs tuolla plussaa, herroja! Niko Temppu! Joo, se oli se, mitä sä huutelit. Niko on ihan plussa. Kuula! Tietenkin koko ajan käsi pystyssä. Joo, näette siellä videolla varmaan, se koko ajan tuula siinä. Hyvä tuula. Lisää plussaa tuleeko? Hyvä parkki, okei. Okay. On sitä vähän uusittu, kyllä. Burgereille pitää plussa. Burger, joo. Ja nugetit plussat. Ja nugetit, kyllä. Nyt iso kiitos tolle superille ekstra nugeteista. Nugetit. Kaikki osallistuu. Kaikki, joo! Iso miinus Jari Sillanpää. Okei, joo, Jari Sillanpäätä. Jos joku miettii, että miksi, niin laittakaa tolle Antti Kapaa privaaviestiä IG:ssä. Antti vähän paineja sinne. Onko lisää miinuksia? Timpan laager. Timpan laager, joo. Vaissille terkkuja. Hummu eka temppu. Ai, hummu mil... Ai, onko muita? Kassulla oli vähän mahakipeä aamu. Kassu maha. Joo. Olvikolaa. Okei, sieltä on miinusta olvikolasta. Ai. Mites toi Kanes kuitenkin onkin? Kanes on. Okei, okay, Kanes pääsee tänne. Joo. No mut hei, jos me tässä lähdetään laskemaan näitä plussia ja miinuksia, täältä tulee 1, 2, 3, 4, 5 miinusta aika paljon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, nyt 7 plussa. Jos lasketaan plussat ja miinukset yhteen, niin kyllä sit saadaan päästään lopputulokseen 5/5. Vitonen vasempaa. Me ollaan nyt superparkissa täällä Vuokitis ja meillä on privavuoro. Kuvataan teille kaikkea paskaa, mä en tiedä mitä me kuvataan. Me ei varmaan kuvata liikaa totisia klippejä, niinku ajoklippejä. Mut me kuvataan 10 kos spessu. Se tulee varmaan tämän videon jälkeen. Ja kiitos vielä kerran kaikille 10 kos. Ja tästä tulee Extreme Scooter Boys. Tää on paska. Extreme Scooter Boys. Käsi pystyssä. Mitä aiemmin vaan? Yes. Ei ois pahaa. Tuo oli kyllä aika huono. Kun näet, et Kapa vetää. Vittu sä oot sairas äijä. Toi on muuten vitu hyvä. Tää on ihan onko. Tarvitaan muijia. Elämyksen tarjoaa Saku Original. Backflipit Kassu Pale, osa 2. Ei. What's up? It's your boy. Sun menee foamiinkin silmä. No tässä on meidän room touri.
ainut mitä me ollaan tehty täällä koko kämpästä. Ei tarvitse nähdä muit huoneet. Pelkkää beer pongia koko 2 päivää. Ei, me ollaan periaatteessa asuttu täällä. Voi käydä kattoo viime vuoden video. Täältä näkee house story. Joo, siinä oli jokainen huone ja Timpo hyppää parvekkeelle. Tänään täällä on vieraat tässä Männeen monessa. Täällä on tämmösen Joensuun homoja. Jerkku, Uula ja Jose. On taivaassa. Se on nukkumassa. Rest in peace. Mitä tää äijä tekee? Toinen viikko romahtaa, niin se vaan tulee nyt alas. Aika kosketa mihinkään. Aika kosko mihinkään, aika vittu töykki. On töykki. Vittu, tästä kuuluu kova ääni. Bangerangangang with my real bitch. Oh, se meni! Mut se meni! Gang gang skrit skrit. Gang gang skrit skrit. Tuo oli vittu paras vittu Botlefin pikin. Suoraan Mirpongin sisään ja sit vielä Botlefin. Kuullaan käteen. Shoutout Paulille. KPS. KPS. Taas. Ois vaan kuvaa, mikä on hyvä. Mos, jos sä katot tätä, mä oon pahoilla vihin. Sisäni se aika. Lily Walk. With the Glock on the block. You ain't real pussy nigga. Jerkku heitti täältä ihan vitun kaukaa. Nyt ohitetaan. Mä oon ihan silkkaan paska. Ui saatana, kun meni niin lujaa. Tuolla on Hemmi, Sane, Ogis. Loga. Mikkeli ja Iisamme välillä menossa kaupunkiin. Ehkä Serkku meni aidon kiinni. Kauhee vessa heitä taas. Viistarin kämpille. Tyhjä viinapullo oli pöydä. Tähän ei voi oikein pysähty mihinkään. Kuukari lattialla omassa kusessaan. Okei, eli just niinku Pale äsken sanoi, me ollaan menossa himaa, mut me ollaan nyt 300, tai 400, tai 200, tai 100 kilsaa kauempan, lähempää himaa, mä en tiedä. Me ollaan nyt kerava. Yksi juttu, miksi ei pystytty kuvaamaan nyt tässä videossa niin paljon ajamista tai mitään muutkaan. Meillä oli tosi paha tää muistiongelma, koska meidän piti kuvaa 10K-spessu. Minkä te haluatte nähdä, se tulee tämän videon jälkeen. Ja kiitti vielä kerran kaikille 10K. Niin me kuvattiin se. Siinä me kuumoteltiin koko ajan, että meidän loppuu muisti tästä kortista. Oli ihan huikea reissu taas. Ja kiitti kaikki, jotka tuli. Ja jos joku nyt teistä oikeesti halusi nähdä sen room touri, kattokaa tosta noin. Ja meidän viime vuoden vuokattivideo. Siinä näkyy, kun mä saan arven tähän päähän, mitä ei nyt varmaan näy. Siinä on room touri, siinä on kaikkea pärinää. Silloin kun pystyy laskemaan vielä pulkalle, kun sitä on nyt uusittu vähän sitä parkkiin. Meitsi fiilasta. Paljon eka kerta siellä. Mikä fiilis? 5/5. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Subatkaa meidän kanava tästä näin. Lähden seuraavassa videossa. Erilaiset, mitä ei ole Suomi-tubessa nähty. Another one. Another one. And another one.